No niin, sunnuntaita vaan. Nyt pikku aamukävelylle S-Markettiin. Täytyy ottaa ensin yksi tramaliini. Alaselkä on taas sen verran kipeä, että pääsee kävelemään. Joo. Ai. Tulee aina nukkuessa kipeäksi. Kokeilisikohan siitä uutta takkia, tai tää uusi takki, mutta Laslolle tää on uusi takki. Pistetään tällä oikein näkyvä takki päälle, niin ei jäädä auton alle. Ei muuta kuin pikku reippailu S-Markettiin, viedään nuo hylsyt tosta mennessä. Siikapäivät, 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 UFO oli tuolla äsken. UFO. Tossa oli äsken UFO. Oli. Otin valokuvankin. Tossa oli UFO äsken. Kellot soi. Kellot soi. Kassialma. Poliisitkin meni tuolla. Poliisit menee siellä. Etsii Laslo. Mitä kaverille kuuluu? Mitä? Onks mennyt viikonloppu hienosti, onko? Onko mennyt viikonloppu hienosti niin? Kesuja lintuja, saatana. Niin. Ihmispelko iskee. Vihanen koira. Olihan vihanen koira. No ei ollut. Piiloon. Äkkiä piilo. Täällä on käyty kusella. Hyi.
No niin, aamukävelyt suoritettu. Piti hakea vähän herkkuja sunnuntaipäivään. Herkkuja sunnuntaipäivään. Parasta jäätelöä. Ai ai sentään. Siinä on aina hyvä kerta-annos tässä. Hyvä kerta-annos. Ai että. Joku kerran sanoi, että miten tällaiset likaset kupist voi syödä. Sekin on vähän sellainen käsite toi likaisuus. Jos siinä on aamuset puurojämät jäänyt kuppiin vähän niinku, niin onko se muka likaa? Siitähän tulee sitä hyvää makua, että Pasikin sanoi sille aina. Siitä tulee sellaista hyvää makua, kun jättää edelliset ruoantähteet kuppiin. Toinen ei lähde oikein yhdellä kädellä. Kohta täytyy muuten aamupuurot vissiin syödä, ei tullut vielä syötyä. Nyt minä pesen tämän sen takia, ettei tule sitä vierasta makua, kun tästä on viimeksi syöty jotain jogurttia. Niin voi tulla sellaista vähän vierasta makua, niin siitä Laslo ei välttämättä tykkää. Niin silloin pitää pestä. Jos tässä olisi pelkät puuronjämät edelleen, niin ihan turha sit on periaatteessa aina pestä. Että kyllä se sieltä ei ne haittaa mitään. Kun ei tää kumminkaan seiso montaa päivää eikä viikkoja tässä, että pääsis homehtumaan. Se on taas eri juttu sitten. Se on taas eri juttu. Mut joo, Laslo tässä nyt pesee tätä kuppia. Jokohan tää rupes kohta olemaan puhas. Että näihin pesutunnelmiin hyvää sunnuntaita kaikille. Täältä tähän.